kamppailuun. Jyp lähettää avaukseen Anssi Löfmanin kentällisen. Ville Kohon ykkösketju puolestaan aloittaa Saipalta. Löfman hakemaan kiekkoa omasta päädystä. Löfman oli sairauden vuoksi pois pari ottelua. Kiekko sivoo Pekka Riikolalla, jolla todellakin 10 tehopistettä jo kasassa. Riikola oli ennen loukkaantumistaan puolustajien pistepörssin kärjessä. Dave Spinan huippupaikka ja kiekko liruu lopulta maaliin. Dave Spina, joka teki joukkueiden ensimmäisessä tämän kauden kohtaamisessa hattutempun, pysäyttää kellot Hippoksella aikaan 7:08 ja Saipa ylivoima maalilla johtoon. Maalintekijänä Dave Spina, joka siirtyy yksinään maalintekopörssin kärkeen. Päätykiekon perään lähtee Koho. Hietanen, Koho kiilaa vauhdin pois ja Tavi nappaa kiekon. Vahvasti tulee Salcido esiin. Tavi 0-2 Jypiltä. Huolimatonta oman alueen pelaamista. Topi Nättisen ketju ottaa takaiskumaalin. Nättinen oli jäällä edellisessä pelissä joka kerta, kun Tappara iski nuo 3 maalia. Ja jälleen miinusmerkintä tulee. Janne Taville maali on tämän kauden 6. Ja ennen kaikkea puolustaja Brian Salcido laskee peliin ja tilanteen aivan oikein. Tulee viivalta vastaan. Se ei mene paljoa yli maalin. Sitten epäonnistuu Antonen oman siniviivan alla. Lahti. Ja Flink lähtee jäähylle. Markku Flink jyrää Miika Lahden. Ja saa nähdä millä tavoin. Ei tule kuin 2+10. Joo, 2+10. Ei ulos ajoa. Leivon kääntö on liian hiljainen. Ja siinä Lahti jyrätään jälleen. Ja Maalahti lähtee nyt puolestaan jäähypenkille. Onpa erikoista. Jälleen punaviivalla jyrätään Miika Lahti. Tällä kertaa ei tule päähän, mutta ulos ajohan siitä tietenkin tulee. Onneksi ei käynyt pahempaa ja samaa miestä nyt kurmootetaan. Ensin Flink taklaa päähän Lahtea ensimmäisessä erässä ja toisessa erässä Kalle Maalahti pistää jalkaa eteen kovalla vauhdilla ja saa ulos ajon. Ikonen, nyt on määrätietoinen. Katse Ikosella ja siitä Ikonen tekeekin soolomaalin. Kaikesta näki, kun hän pyysi kiekkoa, naputti mailaansa omalla alueella, että nyt on Ikosen poika päättänyt tehdä maalin. Ja niin tekeekin ja tekee kyllä komean soolomaalin. Suora hyökkäys ison rangaistuksen aikana ylivoimalla. Maalin syöttäjä Valtteri Kemiläinen. Hubacek tavoittelee Pilmania keskustasta. Luoma katkaisee viivalla. Terriin. Nyt olisi Hubacekille syöttö väylä ja siinä se syöttö tulee ja kiekkohan on maalissa saman tien. Nyt pelasi Saipa puolustaja huolimattomasti mailla väärällä puolella. Selvä syöttölinja jäitä pitkin. Jyp tulee 8 minuuttia ennen pelin päätöstä tasoihin ja maalintekijänä. Hyvän pistevireeseen äitynyt Peter Hubacek. Hubacekille 6. maalia 11. tehopiste tällä kaudella. Erik Perrin sekä Mikko Luoma ovat maalin syöttäjät. Ja Tuppuraiselle kiekko jää. Hännikäinen mukana. 2-1 pelin ratkaisupaikka loppuvaiheessa. Hännikäinen lätää maalin. Oi, oi. 3-2 otteluajassa. 56-40. Jyp tekee 5 minuutin sisään 2 maalia ja siirtyy johtoasemaan. Markus Hännikäiseltä loistava laukaus. Saipa tunaroi oman hyökkäys siniviivan tuntumassa sillä tavoin, että Jypin tehokaksikko pääsee karkaamaan 2 yhtä vastaan. Ja tarkkaan ottaa linjatuomari Neva tämän aloituksen. 9 sekuntia jäljellä, siitä tippuu kiekko jäähän. Lahti voittaa jälleen aloituksen. Koho maalin taakse, siellä on kuitenkin Mikko Luoma. Luoma pistää ränniin, McIntyre katkaisee ja siinä oli viimeinen paikka Saipalla. Ottelu päättyy 3-2 Jypin voittoon hurjan kirin ja päätös Kympin ansiosta.